Hyvää iltapäivää kaikki työehtosopimusten ystävät ja tervetuloa seuraamaan AKI-liittojen infotilaisuutta kristillisten järjestöjen työehtosopimuksista vuosille 2025-2028. Käydään ensin lävitse perustietoa tästä työehtosopimuksesta. Tässähän on 3 sopijaosapuolta. Työnantaja edustaa palvelualojen työnantajat Palta ry, jonne isoimmat kristilliset järjestöt pääsääntöisesti ovat liittyneet, ja sitten 2 palkansaajaosapuolta, eli AKI-liitot ry ja Kirkon alat ry. Ja AKI-liittojen puolesta tätä sopimusta on ollut neuvottelemassa toiminnanjohtaja Jussi Junni, eli allekirjoittanut, ja sitten työmarkkinajuristi Maarit Engström. Ja toki sitten, että miten nämä määräytyy nämä meidän neuvottelutavoitteet, niin meillä on täällä AKI-liitoissa kristillisten järjestöjen neuvottelukunta, joka paitsi tosiaan määrittää ne tavoitteet, joita neuvottelupöytään viedään, myös sitten hyväksyy tämän neuvottelutuloksen uudeksi työehtosopimukseksi. Edellinen sopimus oli 2-vuotinen sopimus ja se päättyi tuossa tammikuun lopussa. Palkansaajapuolet irtisanoivat työehtosopimuksen ja joulukuussa ja samalla aloitettiin neuvottelut uudeksi sopimukseksi. Tämä irtisanominen on ihan normaali toimenpide sikäli, että jos sopimusta ei irtisanota, se jatkuu vuoden kerrallaan, mutta siinä ei tietenkään ole sovittu vuodelle 2025 mitään palkankorotuksia, joten jotta voidaan palkankorotuksista sopia, niin täytyy vanha sopimus irtisanoa. Me käytiin neuvotteluja työehtojen muuttamisesta pääasiassa tammikuussa, ja tavoitteena oli alun perin, että saataisiin uusi sopimus aikaiseksi tammikuun loppuun mennessä, mutta työnantajapuoli Palta ei kuitenkaan ollut valmis neuvottelemaan palkankorotusta ennen kuin vientiteollisuudessa eli pääsääntöisesti tuossa teknologiateollisuuden sopimusalalla oli saavutettu neuvottelutulos. Ja tämähän perustuu siihen, että nyt on ollut paljon puhetta tässä yhteiskunnassa tästä niin sanotusta vientivetoisesta palkkamallista, jossa vientiteollisuus määrittää sen raamin, jossa muillakin aloilla palkkoja nostetaan. Ja tämä työnantajapuolen koordinaatio näkyy myös tässä, että Palta tosiaan pidättäytyi palkankorotuksesta neuvottelemasta, kunnes tämä teknologiateollisuuden sopimus saatiin tuossa helmikuun loppupuolella. Sen jälkeen meillä meni vielä 2-3 viikkoa siinä, että saatiin tämä meidän neuvottelutulos aikaiseksi. Ja sen takia tämä tosiaan nyt ollaan vasta tällä maaliskuun loppupuolella, kun voidaan pitää sopimusinfoa, vaikka edellinen sopimus päättyi jo tammikuun lopussa. No nyt sitten meillä on uusi sopimus, joka on voimassa 13.3. alkaen tuonne 28 tammikuun loppuun. Ja tässä on kyseessä tosiaan tämmöinen 36 kuukauden sopimus, eli laskennallisesti sopimuskausi on katsottu alkavan edellisen sopimuksen päättymisestä helmikuun alusta lukien. Ja tässä on sovittuna palkankorotuksia jokaiselle sopimusvuodelle, eli 3 vuodelle. Mutta sitten täytyy huomata, että tämä viimeinen vuosi tässä on niin sanottu optiovuosi. Eli 3 vuoden päähän on aika pitkä aika sopia palkankorotuksia, kun ei tiedetä, että miten talous tulee kehittymään. Joten sen takia meillä on tässä tämmöinen irtisanomismahdollisuus, että joulukuussa 2026, tai siis jo marraskuun puolella, että joulukuun alussa on pitänyt viimeistään irtisanoa tämä sopimus, jos se halutaan päättää 31. tammikuuta 2027, eli vuotta aikaisemmin. Tämä voi johtua siitä, että talous on lähtenyt parempaan nousuun, jolloin palkansaajapuolella katsotaan, että voitaisiin kenties neuvotella vuodelle 2027 paremmat korotukset kuin tässä sopimuksessa on neuvoteltu. Tai sitten siitä, että työnantajapuoli katsoo, että talous on mennyt vieläkin huonommin kuin nyt ennustettiin, ja sen takia sitten on mahdollista sopia tai neuvotella heikommat korotukset sinne vuodelle 2027. Eli me ei vielä tosiaan tiedä sitä, että onko tämä sopimuskausi 2 vuotta vai 3 vuotta, mutta lähtökohtaisesti on tietysti, että 3 vuodeksi on sovittu, ja jos ei erityisiä syitä ole irtisanoa, niin sen mukaan mennään. Palkankorotukset varmaan kaikista kiinnostavin teema, varsinkin tässä kun viimeisinä vuosina on ollut aika heikkoa palkkakehitys inflaatioon. Eli reaalipalkathan laski vuosina 2021-2022 aika merkittävästi, ja sen jälkeen on kyllä tehty ihan hyviä palkankorotuksia, mutta ne eivät ole vielä
ei ole vielä saavutettu sitä tilannetta, jossa ollaan ostovoiman suhteen oltu tuolla 2020. Eli reaalipalkkojen nousu tai lasku oli niin voimakasta korkean inflaation aikana. No, tässä kristillisten järjestöjen sopimusalalla ihan ensimmäinen vaihtoehto palkankorotuksille on se, että ne neuvotellaan siellä työpaikalla. Ja se neuvottelu käydään työnantajan ja luottamusmiesten välillä, ja jos sitten luottamusmiestä ei ole, niin on mahdollista sopia työpaikan palkkaratkaisu koko henkilöstön kanssa yhdessä. Ja tässä paikallisessa palkkaratkaisussa on mahdollista sopia ensinnäkin se, että milloin palkkoja korotetaan. Sitten on mahdollista sopia se, että kuinka paljon niitä palkkoja korotetaan. Ja sitten kolmanneksi on mahdollista sopia vielä se, että miten se kohdennus toteutetaan. Eli saavatko kaikki samansuuruisen palkankorotuksen, suhteellisesti samansuuruisen palkankorotuksen, eli saman prosenttikorotuksen, vai saavatko esimerkiksi toteutetaanko niin, että se kohdentaa se palkankorotusvara kokonaan tai osaksi joihinkin tiettyihin painotuksiin, henkilökohtaiseen palkanosaan tai sellaisiin tehtäviin, missä palkat ovat alhaisempia kuin esimerkiksi muissa vastaavissa tehtävissä. Eli tässä on hyvin suuret mahdollisuudet siellä työpaikkakohtaisesti miettiä, miten palkankorotukset tehdään. Ja täällä on sitten sopimuksessa määräajat näille neuvotteluille, että tänä vuonna 15.5. mennessä täytyy olla sovittuna tämä paikallinen palkkaratkaisu. Ensi vuonna 30.4. mennessä ja myöskin sama vuonna 2027, että silloinkin 34. mennessä täytyy tehdä paikallinen sopimus palkankorotuksista. Jos sellaista ei tehdä, niin sitten noudatetaan niitä korotuksia, jotka kohta esittelen, mitä työmarkkinaosapuolet on sopinut. Ja paikallisesti ei kuitenkaan voida sopia sellaista ratkaisua, että palkkoja ei korotettaisi lainkaan. Eli jonkinlaiset korotukset täytyy paikallisesti sopia. Toki sitten siinä on sellainen tilanne, että kyllähän hyvin minimaaliset korotukset, vaikkapa 0,1% on korotus, että tässä on mahdollista sopia hyvin pieniäkin korotuksia. Tiedän, että joissakin järjestöissä on vakavan taloudellisen tilanteen edessä tehty pienempiä ratkaisuja kuin mitä työmarkkinaosapuolet ovat sopineet. Sitten on hyvä huomata se, että sopimuksessa on kuitenkin palkkataulukot, eli palkkataulukoita ei voi alittaa. Eli sitten jos ollaan jo niissä palkkataulukoissa, niin ei ole mahdollista sopia pienempiä korotuksia, koska ne palkkataulukoiden vähimmäispalkkoja on kuitenkin aina noudatettava. Joo, katsotaan sitten, että minkälaiset palkankorotukset tulee, jos paikallisesti ei sovita jonkinlaisen muuta. Eli tässä on niin sanottu tämä työehtosopimuksen mukainen perälauta. Ja tänä vuonna palkankorotukset olisivat tulossa 1.6. kesäkuusta lukien 2,0% yleiskorotusta ja 0,5% työnantaja jakama erä. Ja samalla palkkataulukot työehtosopimuksessa nousevat 2%. Eli tämä 2% tulee tosiaan jokaisen palkkaa nostaa, ja se lasketaan siis kokonaispalkasta, joka pitää sisällään sen vaativuusryhmittelyyn perustuvan vähimmäispalkan, tehtäväkohtaisen palkan osan, henkilökohtaisen osan ja kokemuslisän. Eli tämä koko potti korottuu 2%. Ja sen lisäksi sitten 0,5% on työnantajan jakamaa erää, eli käytännössä työnantaja sitten viime kädessä päättää sen jakamisesta. Toki tarkoitus on, että siitä neuvoteltaisiin työntekijäpuolen kanssa, että miten se käytetään. Vuonna 2026, nyt mä huomaan, että tuohon on tullut valitettavasti päivämäärän virhe, tuossahan on vuoden 2024 päivämäärä, mutta päivämäärä on 1.6.2026. Ja silloin palkkoja korotetaan 1,9% ja sitten jaetaan 0,6% työnantajaerä. Ja palkkataulukot nousee samasta kesäkuun ensimmäisestä lukien 1,9% ylöspäin. Ja sitten tulee vielä toinen palkankorotus samana vuonna, nimittäin joulukuun alusta 2026 tulee vielä 0,4% jokaiselle työntekijälle yleiskorotusta. 27, joka oli nyt se optiovuosi, niin siellä tulee sitten 1.6. alkaen 1,8% yleiskorotus ja sitten 0,6% työnantajan jakamaa erää, ja myöskin tässä kohdassa palkkataulukoita nostetaan tällä 1,8% eli yleiskorotuksen osuudella.
Tässä käytiin työnantajapuolen kanssa keskustelua jo aika pitkänkin tästä palkankorotusmallista. Kristillisten järjestöjen, monen järjestön taloustilanne ei ole tällä hetkellä kovin hyvä, ja se johtuu sekä tämän maan hallituksen leikkauksista että ihan kansainvälisestäkin kehityksestä, että pelkästään jotkut järjestöt on sanonut esimerkiksi USAIDin rahoitusta ja sen lakkauttaminen vaikuttaa sitten merkittävällä tavalla järjestöjen talouteen, ja tässä suhteessa käytiin paljon keskustelua siitä, että missä kohdassa nämä palkankorotukset tulee. Ja tämä on nyt kompromissiratkaisu, että nämä ei ole ehkä aivan niin aikaisin kuin joillakin muilla aloilla saattavat olla, mutta kokonaiskorotusprosentit ovat samat. Eli sitten kuitenkin se vaikutus on keskimäärin se, että kun noista tulee yhteensä 7,8%, ja jos ne kerrottaisiin keskenään, kun aina korotetaan aina sitä korotettua palkkaa, niin kumulatiivinen vaikutus on 8%, jos nämä keskimäärin jonkun palkkaan tulee tämän suuruisina. Tässähän tulee siis yksilöllisiä eroja sen mukaan, että miten tuo työnantajakohtainen erä jaetaan. Se on mahdollista jakaa toki henkilöstön kesken tasan, mutta se ei ole niin kuin ensisijainen tarkoitus, että näin tehtäisiin. Tästä työnantajakohtaisesta erästä tosiaan on sopimusosapuolet laatinut periaatteita, millä perusteella se nyt sitten on tarkoitus tehdä. Ja sen on tarkoituksena tukea palkkauksen kannustavuutta ja oikeudenmukaisuutta, tuottavuuden kehittymistä työpaikalla. Se on tarkoitus oikaista mahdollisia vinoumia ja tukea sitten työnantajan palkkapolitiikan toteuttamista. Ja tässä kun tätä työnantajaerää jaetaan, niin toimihenkilöiden osaaminen ja työssä suoriutuminen tulee olla ohjaava tekijä siinä, että miten nämä henkilökohtaiset korotukset jaetaan. Ja tosiaan tästä sitten informoidaan henkilöstöä ja luottamusmiestä sen erän käytöstä ja jakoperusteista. Ja sitten jos luottamusmiestä ei ole, niin henkilöstölle selvitetään tämän erän määräytymisperusteet ja suuruus. Ja tämä pitää sitten saada 2 kuukauden kuluessa erän jakamisesta, että jos tämä tulee 1.6.2025 tulee paikallista erää maksuun, niin sitten siellä täytyy selvitys antaa elokuussa, ja siitä tulee käydä ilmi se, että kuinka paljon se kokonaispotti on ollut, kuinka moni on saanut korotuksen ja sitten myöskin keskimääräinen korotuksen suuruus. Toki niin, että siinä sitten palkkasalaisuus säilyy. Tässä oli nyt tämä palkkaratkaisu. Sitten me käydään lävitse muutamia pienempiä työehtomuutoksia. Ehkä yleisenä asiana voi ensin todeta, että varsinaiset muutokset työehtoihin ei tällä kierroksella ole mitenkään kovin suuria. Siellä oli Paltan puolella joitakin esityksiä, joita he olisivat halunneet edistää, ja sitten oli meidän puolella aika isokin määrä erilaisia uudistuksia, joita olisi haluttu sopimukseen, mutta niistä löytyi yhteiseksi aika semmoisia pieniä tai vähäinen määrä ja merkitykseltään kohtuullisen pieniä asioita. Et siellä on joitakin semmoisia hyviä juttuja, mitä nyt tulee, mutta mitään kovin isoa merkittävää ei valitettavasti tällä kierroksella ole tapahtunut. No, luottamusmiesten korvauksesta sinne tulee siis nämä yleiskorotuksen prosentit, ja niitä sitten korotetaan aina täyteen euroon pyöristäen. Ja näitä muita muutoksia on sitten muun muassa semmoinen, että vuosiloman palkka maksetaan jatkossa aina tavanomaisena palkanmaksupäivänä. Tämä voi tuntua vähän erikoiselta, että kun aika monessa paikkaa ilmeisesti näin toimitaan, mutta vuosilomalaki lähtee siitä, että vuosilomapalkan, eli sen palkan, mikä maksetaan siltä loman ajalta, niin sen saa etukäteen. Ja enpä tiedä, että kovin moni järjestö tällaista noudattaisi, vaan kyllä se maksetaan tavanomaisena palkanmaksupäivänä kuukausipalkkalaisille. Että tämä on enemmän ehkä semmoinen tekninen uudistus. Mutta sitten se, että mikä on ihan selvästi semmoinen pieni parannus näihin työehtoihin, on sitten se, että tietyin ehdoin on mahdollista saada myös työsuhteen päättyessä lomarahaa. Tällä hetkellähän se käytäntö on ollut se, että jos ei palaa töihin lomalta, niin sitten lomarahaa ei makseta. Ja nyt sitten jatkossa, jos työsuhde päättyy lomakaudella muusta kuin työntekijästä riippuvasta syystä, niin silloin on siihen oikeus siihen lomarahaan. Eli lomakausihan on toukokuun alusta tuonne syyskuun loppuun, ja tämä voi koskea siis semmoista, että työsuhde päättyy irtisanomisen johdosta
silloin kun kyseessä on tuotannollisista tai taloudellisista syistä tehty irtisanominen, tai sitten se voi olla sellainen syy, että siinä on määräaikaisuus, joka päättyy lomakauden aikana. Niin näissä tilanteissa jatkossa työntekijällä on oikeus saada myöskin lomaraha, vaikka ei palaisi töihin enää lomien jälkeen. Ja tämähän on ihan varsin hyvä, että tämä on pikkusen päästy parempaan suuntaan. Meidän tavoitteena toki olisi se, että lomaraha voitaisiin maksaa aina riippumatta siitä, että jatkuuko työsuhde loman jälkeen vai ei. No sitten täällä on yksi työnantajan tavoite mennyt eteenpäin ja katsottiin, että tämä on ihan meillekin mahdollinen. Eli kun on muuttopäiväksi saa palkallista vapaata, niin sellaisen on oikeutettu enintään kerran kalenterivuodessa. Ja sitten muuten muuttopäivään täytyy ottaa palkaton vapaa, jos muuttaa useammin. Sitten täällä on perheenjäsenen ja lähiomaisen määritelmää täsmennetty. Ja siellä on semmoisia pieniä parannuksia sitten työntekijöille. Esimerkiksi lähiomaisen sen hautajaisiin on mahdollista päästä silloin, jos lähiomaiseksi on puolison lapsi. Eli toisin sanottuna, jos niin kuin aikaisemmin oma lapsi on ollut kuollut, niin on tietysti päässyt hautajaisiin, mutta nyt myös siinä tapauksessa, että se puolison lapsi, joka ei ole oma lapsi, niin on oikeus saada palkallista vapaata hautajaisia. Tämähän on tietenkin hyvin kohtuullista. Sitten perheenjäseniksi luetaan myös puolison lapset, jotka asuu samassa taloudessa. Ja siellä on tehty sellaisia täsmennyksiä, että tällöin on mahdollista myös jäädä hoitamaan kotiin niitä samassa taloudessa asuvia lapsia, jotka ei välttämättä ole omia lapsia silloin, kun nämä on sairaana. Eli nämä on sellaisia pieniä parannuksia, jotka ottaa huomioon sen monimuotoisuuden, joka meidänkin jäsenistön perheissä on olemassa. Mutta tosiaan nämä on oikeastaan ne kaikki muutokset, mitä varsinaisesti työehtoihin on tullut, eli ei mitään kovin isoa, että merkittävin on tämä palkankorotuspuoli. Mutta nyt sitten sopijaosapuolet on kyllä sopinut siitä, että hieman tehtäisiin kehittämistyötä tämän 3-vuotiskauden aikana, koska meillä on tosiaan aika pitkä sopimuskausi tässä tulossa. Meillä on siis tulossa ensinnäkin palkkausjärjestelmätyöryhmä, jonka tarkoituksena on selvittää tarvetta kehittää tämän palkkausjärjestelmän mukaisen tehtävän vaativuuteen perustuvan palkan määrittelyä. Ja tässähän taustalla on sitten sellainen, että etenkin kirkonalat, toinen palkansaajajärjestö on toivonut pitkään jo, että tässä meidän 5-portaisessa palkkausjärjestelmässä olisi myös 6. porras, tai oikeastaan uusi 5. porras, eli siihen 4. ja 5. vaativuusryhmän väliin. Sitähän on joskus takavuosina paljonkin keskusteltu, mutta se ei koskaan sinne sopimukseen tullut. Ja nyt sitten Palta ei ole suoraan sanonut, että tämä on se tarve, mitä siihen palkkausjärjestelmään tarvitaan, mutta ovat suostuneet siihen, että tätä lähdetään keskustelemaan. Ja tässä työryhmässä olisi tarkoitus sopimuskauden aikana nyt sitten katsoa, että tarvitseeko tätä palkkausjärjestelmää jollakin tavalla päivittää. Joissakin järjestöissähän on tämmöinen 6-portainen palkkausjärjestelmä kyllä olemassa, että on tehty paikallinen palkkausjärjestelmä. Sitten ihan merkittäviä juttuja tuolla ulkomaantyön puolella. Tässä kentässähän on paljon lähetysjärjestöjä ja heidän työntekijöille keskeisiä on nämä ulkomaantyön sopimukset, ja siellä on tiettyjä aika vaikeasti tulkittavia sopimusmääräyksiä, jotka liittyy työalueen maksupalkkaan, lomarahan maksuun ja joihinkin muihinkin asioihin. Ja näitä on tarkoitus nyt sitten käydä osapuolten välillä yhteisesti lävitse. Ja tämä ulkomaantyön sopimus on itse asiassa sellainen asia, että siihen nyt AKI-liitot on perustamassa vielä työryhmän tässä nyt seuraavan sopimuskauden ajaksi, jonka tarkoituksena on kehittää tätä sopimusta luomalla seuraavaa neuvottelukierrosta varten nimenomaan tähän ulkomaantyön sopimuksen parantamiseen liittyviä tavoitteita. Ja tämähän on sellainen asia, että jos ei ole itse ollut ulkomaan työssä, niin välttämättä osaa arvioida aina, että miten nämä ulkomaantyön sopimuksen määräykset vaikuttaa. Ja sen takia meillä on toiveena, että me löydettäisiin tähän työryhmään sellaisia henkilöitä, jotka itse on ollut jossakin järjestössä ja joihin on sovellettu tätä ulkomaan sopimusta. Tästä tulee siis vielä informaatiota myöhemmin sitten, kun tämä työryhmä perustetaan. Ja sitten me selvitetään myös sopimuskauden päättymisajankohdan siirtoa myöhempään kevääseen. Nythän tämä on ollut aika pitkään. Minäkin olen näitä 10 vuotta neuvotellut tätä kristillisten järjestön sopimusta, niin tainnut aina päättyä tammikuussa. Ja se on kyllä vähän huono päättymisajankohta. Ensinnäkin se tarkoittaa sitä, että me aloitetaan neuvottelut joulukuussa,
ja siihen tulee jouluväliin ja käytännössä se sitten tarkoittaa sitä, että kunnollista neuvotteluaikaa ei oikein ole. Mutta vielä tärkeämpi syy on se, että nyt tällä kierroksella ja aika monella muullakin kierroksella me ollaan odotettu joskus päiviä, joskus viikkoja, niin kuin tällä kertaa. Nythän meni melkein 1,5 kuukautta sopimuskauden ylitse ennen kuin saatiin neuvottelut vietyä maaliin, koska työnantajapuoli haluaa odottaa tätä vientiteollisuuden ratkaisua. Ja siinä mielessä olisi paljon järkevämpää, että tämä meidän sopimus päättyisi esimerkiksi keväällä vähän myöhemmin, vaikka maaliskuussa, jolloin sitten neuvottelut voitaisiin käydä rauhassa siinä vaiheessa, kun me tiedetään jo, että mitä muilla aloilla on sovittu palkkaratkaisuiksi. No, sitten loppuun vielä hieman arviointia siitä, että minkälainen sopimus tuli tehtyä. Ja itse olen sitä mieltä, että tämä palkkaratkaisu on ihan kohtuullisen hyvä ottaen huomioon tämän kristillisten järjestöjen rahoituksellisen tilanteen. Tiedetään, että ei ole todellakaan helppoja aikoja luvassa järjestöihin rahoitusleikkausten takia, ja siinä mielessä on aika todella hyvä, että me pystymme kuitenkin saamaan semmoisen palkkaratkaisun, joka myöskin parantaa työntekijän ostovoimaa. Eli nythän kun ajatellaan, että tänä vuonna esimerkiksi inflaation ennustetaan olevan melkein 2% ja palkankorotukset on keskimäärin 2,5, niin se tarkoittaa sitä, että kuitenkin pikkusen ostovoima paranee, ei kovin paljon, mutta kuitenkin, ja ymmärtääksemme tämä olisi nämä prosentit on sellaiset, että ne parantaa sitä ostovoimaa tulevina vuosina, ellei inflaatio siitä nyt sitten 2% nouse. Mutta sitten kyllä meillä ollaan myöskin sitten ehkä vähän pettyneitä siihen, että Paltalla ei työnantajapuolena ollut valmiutta näihin mitään isompia tekstimuutoksia tehdä. Eli ne muutokset, jotka sinne saatiin, oli hyvin pieniä. Ja etenkin tämä kotimaan matkustamisen korvaaminen on sellainen asia, joka tuntuu olevan aika monessa järjestössä semmoinen tietynlainen kipupiste. Eli kun tehdään päivämatkoja, joissa lähdetään aamulla aikaisin ja tehdään työpäivää, tullaan illalla takaisin, tai sitten lähdetään esimerkiksi maanantai-työtä varten jo sunnuntaina matkalle. Ja monia sellaisia tilanteita, joissa matkustetaan vapaa-aikana, niin tätä vapaa-aikana matkustamistahan tämä sopimus ei korvaa millään tavalla, ja sitä pidetään kyllä niin kuin aika ikävänä, että sitten vaikka se matka-aika niin kuin lain mukaan ei olekaan työaikaa, niin se on kuitenkin työhön sidottua aikaa, ja joissakin tehtävissä se voi olla hyvin merkittävä, jos siitä ei sitten minkäänlaista korvausta saa, niin se on kyllä sitten voidaan kokea epäoikeudenmukaisena. Mutta tähän Palta ei ole nyt myöskään lähtenyt tätä parantamaan, eli monella kierroksella on törmätty siihen ongelmaan, että he eivät ole halunneet keskustellakaan asiasta. Tällä kierroksella päästiin hieman alkuun ja näytti jo semmoiselta, että saattaisi olla, että tässä olisi heillä liikkumavaraa, mutta sitten neuvottelujen loppua kohti tuli selväksi, että heillä ei ole halukkuutta siinä liikkua. Että oikeastaan se parannus, mitä täältä tuli sitten työntekijäpuolelle työehtoihin, oli tämä lomarahan maksu työsuhteen päättyessä ja sitten siellä perheen jäsenen ja lähiomaisen määritelmässä pieniä parannuksia, jotka voi olla joissakin erityisissä tilanteissa merkityksellisiä. Tämä tarkoittaa nyt sitä, että sitten tavoitteet, joihin ei päästy, niin siirtyy taas tuleville sopimuskierroksille ja 2 tai 3 vuoden päästä sitten neuvottelemme taas uudestaan työehtojen kehittämisestä työnantajapuolen kanssa. Ja toki tehdään nyt tässä väliajalla sitä työtä, mistä kerroin äsken, että meillä on työryhmätyöskentelyä tulossa. Tässä oli informaatio tästä kristillisten järjestöjen työehtosopimuksesta ja päätämme lähetyksen tähän.